Selvä, mitä kuuluu, paskiaiset? Tänään en oikeastaan tiedä, mitä helvettiä tapahtuu. Kuka välittää? Minä välitän! Nämä meriahvenet voivat kasvaa jopa noin 1,2 metriin, mikä on jopa isompi kuin vaimoni poikaystävän kulli. Poika, kuinka rakastaisinkaan, jos vahva, pitkä, aggressiivinen lihasäiti jahtaisi minua ja söisi minut. Olen Sampi, ei nega, tämä on keisarimeriahven. Olen seksuaalisesti kiinnostunut skibidivessasta. Ha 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 ha! Ei ole mahdollista, että tämä paska on totta. Vaikka urospiderit voivat kasvaa suuremmiksi kuin naaraspiderit, ne eivät ole yhtä vahvoja ja aggressiivisia kuin naaraspiderit, ja ne ovat valmiita pakenemaan milloin tahansa. Minä, kuten kuka tahansa järkevä ihminen, pelkään naisia, erityisesti puhumista ja lähestymistä heitä. Palataanko aulaan? Tyhmä paska! Kiitos, että kuuntelitte tämän päivän luentoa. Nähdään taas, netti-ihmiset. Xiao Hong Su!